huomenta. Mä jotenkin torkutin ihan hirveästi. Mä en torkuta ikinä. Mä en tykkää torkuttaa. Mun mielestä siitä tulee niinku jotenkin ahdistunut olo. Tänään on perjantai. Mut tuli eilen ihan hirveästi niinku yhtäkkisiä menoja niinku tälle päivälle. Mato! Niin. Tänään on siis Aarnin synttärit. Mennään sinne illalla. Sinne on tulossa paljon ihmisiä. Me mennään kuulemma jonnekin syömään. Mä en tiedä mitään tästä ohjelmasta. Mä en oo kattonut sitä Facebook-ryhmä. Nyt mennään ensin tonne mun uudelle liikkeelle. Mun pitää mennä ottaa mittoja sieltä mun tiimin kanssa. Sen siis sisustaa työryhmä tuolta Luxia-koulusta. Nyt ollaan huudella. Siis mulla on just bussi kesken matka, joten vähän on nyt myöhässä. Mä olin pyytänyt, että huolta tulee avaamaan ovet 9:00. Nyt siellä ei yhtään ketään. Ja kello on niinku mitä vartin yli, koska minäkin olin myöhässä. Joten mä nyt soitin sinne ja pyysin, että voisiko tulla ystävällisesti kiitos ne avaamaan. Iso plussa jokaiselle myymälälle, josta saa ikaffe ja kahvimaitona. Yeah. Tää on niin kaunis tää rakennus, mihin mulla tulee mun liiketila. Mä tykkään tästä ihan sairaasti. Ne soitti tuolta huoltoyhtiöstä. Niinku käytännössä sanoi, että tää on mun vika, että he ei oo täällä. Että kun he ei tykkää tulla availemaan joka päivä niitä ovia silleen. Ei mulla ole niinku myöskään ongelma maksaa sitä 40 euroa, että jos te tuutte avaamaan sen oven. Et kyse on kuitenkin mun sisustuksesta ja tälleen, että sit vois vähän informoida ja näin ja varmistaa, kun hän oli vähän niinku sekasi siitä, että oliks tää niinku eilisen pyyntö vai tämän päivän pyyntö ja tälleen. Täällä on ollut joogastudio aiemmin ja niillä on vissiin loppunut niinku tila. En ole lähtenyt sitten tästä pois. Tähän mulle tulee efektiseinä. Siihen tulee semmoista betonista. Ja sitten on itse asiassa just idea, että tänne vessaan voi heittää kans sitä samaa betoniefektiä. Sitten tulee ihan sika hieno. Kyllä, kyllä. Tuolta jätkiltä saa kyllä ihan sikana hyviä ideoita. Just toi esimerkiksi, että laittaa sinne vessaan sitä samaa kuosia. Sitten tulee ihan sairaan hieno. Toi on kyllä tosi mielenkiintoinen toi tila. Siellä menee ihan sikana kaikki putkia ja kaikkea mahdollista niin kuin seinillä. Et se on tosi niin kuin omituisesti rakennettu. Mut mekin ajateltiin, että me korostetaan vaan niitä putkia. Niin niistä on semmoset tosi hauskan näköiset. Et sit kun ne näkyy niin kuin todennäköisesti nyt hopeana niin kuin seinää vasten, niin siitä tulee tosi jees. Tulin kamppiin. Mulla on toi setting spray loppu, niin pitää käydä hakea sitä lisää, joten suuntaan Kiksiin. Terve! Moi! Missä olet? Siellä, herranjumala. Mä jo säikähdin. Best of the best. Mä sain näytepakkauksen Sephorasta yhdestä. Oliko se Diorin tuoksu? Mä oon käyttänyt tätä bossia niin kuin aikaisemmin. Mun mielestä se oli Diorin miesten tuoksu. Ahaa, mä löysin sen. Puhelinhälyttäjät, muistaa sitä setting sprayta. Mä rupesin katsoa IMDb Top 100 All Time Favorite Movies -listaa läpi, joten nyt mulla on niinku Seven-niminen elokuva tässä kesken. Ja lohisalaattia. Ja sit mä ostin hedelmäsalaattia. Mä ärsyttä, kun mä en kehtä sanoa sillä koskaan, että laita enemmän ananasta, koska mä tykkään ananaksesta ihan sikana. On tuohon nyt muutama, onneksi. Mun äitipuoli laittoi mulle just, se pyysi mut tonne Habitaar-messuille huomenna, joten mä menen sit sinne. Hänellä on kuulemma lippu mulle sinne. Mä menen siis kattoo vähän jotain noita valaisimia ja kaikkea muita tollaista niin sisustusjuttuja sinne muuteen liikkeeseen. Vähän inspoa ja kaikkea tällaista. Joten musta tuntuu, että tänään mä en hirveesti ota kylmä. Otan varmaan jopa joku pari lasia viiniä ja silittelen briituun ja menen kotiin tutimaan. Hell yeah! Hell yeah! Mulla tuli kasvonaamioita postissa. Yeah baby! Yes! Mä laitan tänään kasvonaamion, kun pääsen kotiin ottaa meikit pois. Sitten mä pyysin mun seuraajia lähettää kuvia, kun mä mietin, että minkälaisen meikin mä teen. Nyt mä sain niinku inspokuvia. Tää on ihan superhieno. Niinku ihan sikahieno. Mä muutenkin tykkään ton Alinnan tyylistä. Tää. Sitten tää, koska mä rakastan myöskin tätä. Tästä tuli ihan eri värinen kuin mitä mun piti
alun perin tehdä. Mulla ei ollut jotenkin semmoinen niinku punainen olo oikeastaan. Ja nyt jäi kesken, mut mä tein sitten, kun mulla on työt loppu. Mä oon tyhmä. Siis mun tuleekin asiakas puolelta ja mä ajattelin, että se tulee tasalta ja kello on vasta 10 välillä. Mä oon niin idiootti, oikeesti mä en kestä. Mä oon niin tyhmä. Mä mietin 100 kertaa joka asiakkaan kohdalla, että muista kuvata kynnet maideihin. Muista kuvata kynnet maideihin. Mä oon tehnyt tänään 5 settiä, ja mä en kuvannut yhtäkään. Nyt mä oon valmis. Mun silmämeikistä tuli tällainen. Mun pitää kurjata mun huulimeikkiä. Ja sit mä lähden syömään. Onko sä Dominik? Kukaan ei tajua. Oletko se joku ranskalainen? Sun naamas ei näytä sit vähän lisää täytteitä. Siis tää on semmonen rapla. Täällä tullaan niinku hakee itse sun lihat tästä. Laitat ne lautaselle. Ja sit ne paistetaan niinku sua varten. Ei kehtaa. Paula ja Pekka ei saa. Oi, jos sä vielä kuva, niin me ei todellakaan tuo puolella. Pekka! Anna nyt tulla. Juuso ja Pekka. Ei kehtaa. Tähän me puhun mikkiä, tää kuvaa maideita. Hyvät naiset ja herrat, seuraavaksi meille esiintyy Tuuli. Tuuli esittää meille seksiballadin sinun varten. Kiitos, Arni. En ehkä osaa sulle puhua, isänne tämän ajan kulua. Mut kirjoitan susta lauloja vielä 2080-luvulla. Sun flanelli haluun lairata pikkupäissä kesäiltana. Mulla on ikävä sun vielä Siihen suuntaan heiluta toiselle vaan. Rannossaan jalat rytmissä koukkuun ja ylös. Älä liian niinku naapurin tytön. En halua lopettaa. Sit Antti live-versio. Keinutaan! Sun Antti jo! Pyöri niinku J-Lo! Pyöri niinku J-Lo! Pyöri niinku J-Lo! Olkapää peppu! Keinutaan! Oh, baby,
Se on oikeasti niin ärsyttävää, kun mun pitää joka viikonloppu aina raahaa tällaista mukana, niin jos mun meikit. Niin sit jos mä menen just perjantain baariin, niin sit mulla on mun meikit mun mukaan. Sitä painaa joku 3 kiloa. Siis noin aarnismutterit oli yhdet parhaimmista juhlista, missä mä oon koskaan ollut. Ihan törkeen hyvä mesta se ravintola, missä mä oltin se kaverina. Se karaoke oli ihan mahtava. No niin kuin niin hyvä ajatus, että semmonenkin ihminen, joka ei normaalisti uskalla laulaa karaoke, niin oikeasti omien kavereiden kanssa. Sitten kun se pystyisi niin kuin vetämään ihan mitä tahansa, koska siellä ei ollut ketään muuta. Se oli niin best. Ihan sairaan hyvä. Nyt mä laitan noita May Beauty kasvonaamioita, joita mä sain aiemmin tänään postissa. Mä oon siis semmonen, että mä tykkään hirveästi käyttää niinku kasvonaamiot pitkien päivien jälkeen. Ne jotenkin auttaa rentoutua. Mä tykkään ihan hirveästi iltaisin käyttää niitä. Ja mun yksi seuraaja sanoi, että nää toimii parhaiten, jos laittaa niinku kompressin, eli siis tämmösen lämpimän kosteen pyyhkeen ensin kasvoille, niin se avaa noita ihohuokosia. Sitten tuo naami ottaa niinku paremmin noita epäpuhtauksia pois sun ihohuokosista. Noin May Beautyn kasvonaamiot, ne poistaa epäpuhtauksia sun ihohuokosista ja sitten tuota kuollutta ihosolukkoa. Toi on semmonen mutanaamio, jonka pitää sit antaa vaikuttaa. Ennen kuin mä laitan tämän naamion naamaan, niin mä laitan tämmösen minin frozen pampulan päähän. Niin nyt ei mene tukkaan tuota naamioa. Näiden naamioiden mukana tuli tämmönen sivellin. Tämä näyttää tosi hyvältä. Sairaan siistiä, että tuli tosi sivellin mukana. Ne naamiot on tämmöisissä pienissä pusseissa. Mulla on tämmönen lasikulho valmiina, mä tyhjennän tän tähän. Mulla on tällä hetkellä mun kasvoilla taas tullut ihan sikana, kun mulla on jonkin verran stressiä tuossa liikkeen perustamisesta kaikesta tollaisesta. Niin tullut epäpuhtauksia, mutta toivon, että tää auttaisi hiukan siihen. Mä just tämmösiä kunnon peel porn maskeja, mä rakastan kaikkea reviittävää. Mun yksi ystävä sanoi, että on tosi voimakkaasti kiinni kasvoilla, joten kannattaa laittaa semmosiin paikkoihin, missä ei oo karvaa. Ihanaa. Tää ei tuoksu kauhean vahvalta kuitenkaan. Siis mä oon jotenkin tottunut siihen, että noi tämmöset mutanaamiot aina tuoksuu aika vahvalta. Olisiko tää hyvä luukki mulle? Onks mä lapsi? Come to daddy. Siis riittää just niinku kaikilla ongelma-alueilla. Ja tätä ei niinku, en mä suosittelekaan, että tätä levittää niinku ihan koko kasvoille. Et vaan semmosiin paikkoihin, missä tiedät, että on ongelma-alueet. Eli tämän pitää nyt antaa vaikuttaa siis 30-45 minuuttia, jonka jälkeen mä revin tän irti, jota mä odotan ihan hirveästi. Ja sit sen jälkeen mä laitan tän face geeli, tämmösen naamion. Joten nyt mä katson yhden jakson Zoo-sarjaa, josta mä huomasin, että on tullut kakkoskausi. Sit ruvetaan repimään tätä naamioa pois, mä otan ihan sairaasti, mä pääsen kiskun tätä, koska peel porn, yeah. Se on kuivunut. Yeah. Vitsi, tää on kyllä oikeesti niin jämäkkä, että mulla ei ole ikinä ollut näin jämäkkää naamio, herra jumala. Siis tää kyllä oikeesti niinku tarttuu. Mitä? Mä en oo koskaan nähnyt, siis tuolla on oikeesti niinku ihan legit mustapäit kiinni. Mä en oo koskaan nähnyt missään naamiossa niinku oikeesti kiinni. Siis mustapäitä. Et niitä oikeesti jäis kiinni johonkin naamioon. Mä en oo ikinä nähnyt. Mitä? Ihan sikasiistii. Vitsi oikeesti semmonen henkilö. Mun on pakko kokeilla tätä mun miehen nenää. Sillä on niin paljon mustapäit nenässä. Milloin mä saan tän pois mun otsasta? Irtoo. The Incredible Face Gel. Irrottaa kuolleet ihosoluja.
Tuo kuulemma ehkäisee akneen myöskin. Ihan rehellisesti tästä tulee tämmöstä röhnää. Kattokaa. Mä käyn nyt peseen mun naaman. Ja laitan kosteusvoidet tämän kaiken jälkeen, ettei se kuivahda uudestaan ihan täysin. Joten nähdään pian. Siis mun on tiedätkö oikeesti pakko sanoa, että mä en ajatellut, että maski on oikeesti näin tehokas. Tää on ihan käsittämätön. Tää on ihan älytön. Siis mun tuntuu niin pehmeältä mun iho. Ja jotenkin tuntuu, että se oikein niin kuin imasee kaikki kosteuttavat tuotteet ton jälkeen. Ihan siis älytön ero. Ehdottomasti suosittelen tota Savinaamio. Ihan ehdottomasti. Siis se tuntuu niin käsittämättömän hyvältä ihoa sen jälkeen. Laitan Valterille viestiä, koska Valtteri sanoi, että ne on ihan sika hyviä tuotteita. Mä olin vähän silleen, että okei. Ja nyt mä laitan Valterin viestiä, että mitä tää on tää taika. Mulla on tosiaan teille alennuskoodi näihin tuotteisiin. Mä jätän linkin teille tonne videon alle. Ja koodilla KOHO30 saatte 30% alennuksen, kun teette tilauksen. Jotenkin ihan hirveän kiva tapa päättää tää video. Mulla tuntuu iho niin hyvältä ja nyt mulla on semmonen olo, että mulla on ollut niin rankka päivä, että mun on pakko mennä nukkumaan. Kiitos kun piditte mulle seuraa tän päivän. Tädi kiittää tästä videosta ja me nähdään seuraavalla videolla. Hei hei!